kaikille, meikäläinen on leikkiäkin. Ja vittu aloitusta oikein, mutta mä ajattelin tehdä videoa, kun mulla ei ole mitään tekemistä ja mä en keksinyt mitään aihetta, mutta mä nyt kuitenkin ajattelin tehdä joku video. Niin. Kyllä tiedät. En keksitä mitään. Kertokaa mitä mä voisin tehdä juttu. Pistäkää kommentteihin tonne boksiin. No niin, nopeasti kertokaa kaikki mitä mä teen YouTuben seuraavaksi. Noin ja. Mä en varmaan. Ja niin joo, kun me käytiin laivalla, niin mä voisin ottaa karkkia mitä me ostettiin. Tuossa on teille karkkia. Näettekö te? Ja näettekö te tuossa on karkkia? Mentoksia. Sori näin lämmittelyt varmaan kovin hyvin, mutta kuitenkin tässä on niinku oreo, minkaura, kaikki karkeita. Skittles ei kyllä varmaan tiedä mitä kaikki on, mutta no niin, mitä te YouTubeen haluatte, että mä teen? Varmaan niinku no mutta en mä kuitenkaan jaksa kovin kuvata. Mutta kuitenkin mä kuvaan katsotaan. Mä kävisin TV:n tosta vähän niin. Mä varmaan pätkäsen tän hetkeksi, kun mä katson jotain. Joo, moikka hetkeksi. Vaikka nyt mä taas jatkan ja mä katsoin sitä ohjelmaa vieläkin nimeltä Kummeli. Tervetuloa jälleen Sporttivartin seuraan. Me olemme tänään varsinaissuomalaisessa Pottersfjärdin kunnassa ja nimenomaisesti Kreivi Brad Sjöblomin rahoittamassa ampuma-urheilukeskuksessa, jossa urheiluvalmentaja Raimo Vormisto ja Timo Silakka valmistautuvat tulevaan kauteen. Oliko lahma? Mä tiedän, mutta mä nyt lopetan tämän kuvaamisen ja tällä viikolla varmaan tulee vielä yksi video ainakin. Moikka!